kukka vasta, perkele. Kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto Kohl. Pyydä Rykkimääntien 82 49212 Kalliolta Vaara. Amisauto Kohl. Ajaa edestä ja takaa. Iskevän Phoenixen ralliratti 349. Lisämittarit 299. Seosmittari 549. Amisauto Kohl. Ajaa edestä ja takaa. Kun saavut Afrikkaan. Kesä mukavasti meni siihen asti. Naisten seuraa kaivata mä aloin kamalasti. Hotellissa keskustytön numeroon mä soitin. Ja pohjatonta ikäväni hoitin. Illaksi me keskustytön kanssa tehtiin tällit. Ja minä luulen, ettei siihen pysty kaikki sällit. Eihän siitä tosin mitään kummempia tullut. Kun keskustytöt aina sanoo näin.
Hetkinen, olkaa hyvä. Hetkinen vain. Hetkinen, herra. Hetkinen vain. Hetkinen. Minä sanoin hetkinen. Aamu sulle kiveältä iso varvas ja tukku oli karhea ja suussa makkarpas. Apteekissa neitoselle hattuani nostin ja salvapurkin pari siltä ostin. Lempi siinä leimahti taas ensin kyllä, sarvia on riittävästi Eemelillä kyllä, mutta eipä tästäkään sen kummempia tullut. Farmaseutit aina sanoo näin. Tunnin kuluttua, olkaa hyvä. Tunnin kuluttua. Minä sanoin tunnin kuluttua, hyvä herra. Tunnin kuluttua. Sitten jouduin sairaalaan sen isovarpaan tähden ja tuulin, että yksin tuskin täältäkään mä lähden. Minulla kun tyyli on niin miehekäs ja rento, niin rakastui se hoitajatar Hento. Sisar siinä sideharso tuppoon kääri jalkaa, ja minä tuulin nyt se vasta seurustelu alkaa. Mutta eipä siitäkään se kummempia tullut, ne hoituris kun aina sanoo näin. No niin, maataan hiljaa. Mitä sanoin Eemelin, että maataan hiljaa? Päätyyny vaan. No niin, sillä tavalla. Sairaalasta pois kun pääsin särkytalon missi, ja sinne jäi mun kerrallani tosi nätti missi. Eräs koulun opettaja, uskokaa tai älkää, ja sekin oti rakkauden nälkää. Mut ei myöskään opettajat passaa Eemeleille, ja pois kun pääsin hissistä, niin painuin karkuteille. Eikä niistä heilaa ota muut kuin pähkähullut, kun opettajat aina sanoo näin. No niin, Eemeli, otetaanpas kerran kaikki alusta. Minä sanoin, että otetaan kerran kaikki alusta. Sillä tavalla. No niin, meneehän se, kun saa vaan oikein kunnon opetuksen. Sillä tavalla, Eemeli. Se paisui, kiehui kohosi, Kerenski se rie, sotki hämmensi. Lotka kivää taikinaa, harvoin sitä nähdä saa, suolaista ja makeaa.